saa nähdä kuinka hyvin tää videopelis kulaa. Vittu mikä homma sai toimii. Mä pistin sulle discoon. Long story, long story. Mutta otan tosiaan kekki sitten RP:tä for imo. Mut joo. Vittu mä oon tukossa, kakele moro. Tää on vitusti paremmin kuin RP, mutta on RDR RP. Siis mä laitoin jo kepi. Ootko flunssassa? Oo, toi pallijuustokki tota tartutti muun nyt jonkun saatana C-hepatiitti. Saanko mä tuota mitä? Mä haudan kai, mä ryöstän niitä. Moro. Kultahammas. Mikä kyllä mä otan? Näkyy vaan map 100 kertaa. Niinku mä eka ostin tän Steamin kautta. Sit se meni vituiksi sitä Social Clubin kautta. Mä sitten ostin tän Instant Gamingista siis. Ja sen kautta toimi. Urban Anus. No en viittinyt, se on ollut aika G. Moro hissi. Nyt mun äijän nimi on John Dalton. Ja se on Justinan keksimä nimi. Ai vittu. Ja toi ottee vaan sheriffi satu paikalle. No vale mukava mun GTA. No katotaan. Ja siis mulla on vielä ihan pummi grafiikat tässä käytössä ihan vaan sen takia, koska ei vittu kone kestä. Ja siis muuten kun tää 5M on niin kuin, mitä se sanois? Ei mitenkään parhaiten optimoitu systeemi, niin tota. Joo, täällä jää muuta ihan koko aikaa tällainen. Aina mitä voin... Otan musseja, me pankki, me ryöstään postivaunut. Pitää hommata pyssy. Mä haluan seuraavaksi ostaa ton revolsveretski. Ja tää ukko ei tosiaan ihan täysin sen näköinen, mitä mun piti laittaa. Esimerkiksi tää aluspaita, tää punainen, ei ole se, minkä lähtökohtaisesti laitoin. En tiedä, miksi on muuttunut. Kauan meni whitelistissä. Vartti. 10 minuuttia. Mut sanokaa, jos ilmennä jotain nykimisongelmia tai muuta. Vittu mä oon tukossa. Klubfiini, kiitoksia followista. Onhan tää siisti siis siinäkin mielessä muuten verrattuna GTA. Vähän modernimpi, hienompi. Niin kun, mikä vittu tää käyttöliittymä vähän vitusti parempi. No, justukin aina pistää mulle kaikki saatanan taudit. Niin siis pelinä on modernimpi kuin GTA V.
Niin sanotusti. Vai onks mä väärässä? Vai tuliko RDR 2 ennen GTA 5? En kyllä tiedä. Norsu taanutulta, jep, tuut tuut. Niin. Tiedän hissi. Tarkoitan vaan tota Uspadon kommenttia. Ehkä tästä olekaan verrattuna verrattavissa modernimpi. GTA vitose. Mä muistan, mitähän se apteekkari sanoo, että tällä pystyy tekemään. Näitä piti tonkia ja sitten piti viedä nää johonkin saatanan. Polta toi kirkko. En mä niin päästäni kipeä. Paljonkin pelaajia täällä. Tää on 32 slottina. Täällä on varmaan tällä hetkellä parikymmentä ehkä. No joo, mulla tässä tätä pepsiäkin. Eli tohtori Sykärö. Oliko se Blackwaterissa se toimii, pystyn myymään tätä paskaa? Yläkauppa. Tää on usseja vaan kuin heppa. Haloo, lekuri! Lekuri! Mistä sitä on ottaa? Katsokaa minua, olen gay. No tosta itseasiassa niin voi, jos mä oon rahaa, niin mä ostaa sen. Mut tässä on se ongelma, en muista yhtään, että mihin vittu toi paska piti myydä. Moira! Päivä! Mitä äijä? Ei, täs kummempaa. Tota... Sai. Mitä? Juu, kerro vaan. Niin. Tota, oliko... Missä päin aluetta oli tuo... Tuo, mihin voi myydä jotain kultakelloa sun muita? Odotapas hetki. Joo. Mikähän vitun mielestä se oli? Täällä on kääpiöitä ihan vitusti. Kaikki on totten kääpiöhahmo. Van Horn. Kuule tommonen kuin Van Horn. Tradeposti kuule. Eli Van Hornilla sitten. Juu, se pimeä kauppa, niin sinne kuule. Vai mitä sä oot myymässä? No tai kultakello jos muita, mitä toi yksi kaveri antoi. Sanoi, että kannattaa ne myydä jollekin tietylle kauppiaalle, niin mä en vaan muista yhtään, että missä se oli. Joo, se on toi varhaar... posti siellä. Siellä. No sit mä lähden sinne. Joo, mä lähden ostaa mun aasille kuule satuja. Oho, kuules perkele kuka tällä ampu? Pyssy käteen, suojele meitä. How do you do? Tuo takana, ukko! No täällä takana. Täällä. Tuo talojen takana. Kuka ampu? Mennä katto. Tää saatana täällä ammus. Ei, ai, no niin. Iso kipu päässä, 2-2. Joo, se on sitten $5. Kyllä. Mörkö, pihalla vielä kerran.
Eiku ei pidä. Mun tarkoitan, kun Marto puhumaan kääpiölle. Tää niin, mä oon, ei mua kiinnosta, vittu. Vittu, mä oon Dalton boy. Vokkeli, moro. Eli. Katsotaas nyt sit, elikkä Van Horni tänne. Asekauppa, pimeä kauppa. Sitten tää on hölmä. Sun pitää kaksi kertaa kirjoittaa tonne hoodie, että sä saat näkyviin ton vitun kartan. Noin. Katsotaan missään heppaa, mikä vois nussia. Tota ei ihan vittu, se on tosi kaiken edessä. Nyt meillä on toi, mikä vittu tää? Norsu veskissä. Kartta vittu, ei helvetissä. Vitut. Ei ainakaan vielä näin aluksi, koska mä en oo ikinä pelannut tätä RDRää muuta kuin sen vittu kaksi ekaa tuntia, mikä oli siellä. Mikä tää nyt on? Vuoristossa. Sama juttu GTA V:ssäkään. Mäkäs sitä ollut montaa tuntia pelannut. Ja se kun siirtyy RP:seen, niin oli se vähän hankala navigoida siihen. Aira! Hello, hello. Mitä ukka? Eikö tässä? Tuli massa ja vielä on pankki. Noni. Silviisi. Mitä itse? Hei, tässä mitään. Kunhan tutkin kaupunkia. Ihmettelen. Okei, okay, joo. Mutta on tässä vielä tutkittava itselläkin. Joo. Sano vaan. Minkä takia täällä on kaikki ne saatana lyhytkasvuisia, ei millään pahalla? Mä oon miettinyt sä itekin. Täällä on niin, tää on tosi paljon lyhytkasvusta jengiä. Joo, niin on. Mä en tiedä miksi. Oliko sun vanhemmat kääpiöitä? Ei oo. Kääpiöitä. No. Okei. Okay. No, ei katsi. Ei se väärin. Ei niin. Jes, eipä mitään. Katotaan. Illan jo. Missä kaikki on tosiaan saatana nököeläimiä? Ai pittu, siinä ois aasi. En mä halua sillä ratsastaa, kun se on semmonen pikkueläin. Moro! Toika tuonne pikkuhevonen. Mistäpä saa sinun nussittua hevosen? Hevosta. Koska legit, ei vittu kellään tässä alussa ole hevosta. Kellä ei ole varaa ostaa vittu hevosta. Villihevon. Milläpäs otat villihevosen kiinni? Juosten vai? Äläpäs nyt viitti. Onko sulla lasso? Oh. Okei. No sehän meni fiksusti. Noni. Kutsu sitä. Mitä se on? Ah, nyt se katos siellä. En mä usko, että sehän kutsumallakaan sillä. No ei mitään, ota vain minut kiinni. What? A dead frame drops already. Kahtella. No vittu, kun pankki heisti, jos vähän vitun siistä. Tää on vaan ärsyttävää, kun nää vaatteet ei oo kaikki ihan täysin samoja, mitä mä alun perin laitoin.
Vittu, tää peli näyttää hyvältä. Kelatkaa se uusi GTA, kun se tulee. Oh. Oho! Ei! Ei mun pitää lyödä sua! Ei! Älä nyt! Tori heppu! Noni! Mitä mä sut rauhoittelen? Mä en tiedä yhtään mikä se näppäin on. Ei. Hyppäs nyt takas. Häppä. Ei. G-tä, noni. Joo, G se oli. Oho! Pyslikki, moro! Jädi hou! Varo perkele! Onks tässä... En tässä on tää puhe. Muistakaa tosi subtemper... Vaatimaton toi donation koalikin, niin... Älä hommat rulla. Sanokaa muuten, että mun kikkikin on liian lujalla tai jotain, niin pistetään se hiljemmalla välistä näyttää sen. No no, hepo. Minä tapon hevosta, no. Mitä sä mun oikein pidät? Juokse villi hemlonen. Hattua ei kaduteta. Juo, yy, vittu kuinka on hieno. Siis ihan vitun päheen näköistä. Ai perkele. Ja siis mulla on vielä ihan mopografiikat, mulla ei oo mitään överisettejä päällä. Tally ho! Sit mennään. Anteeks. Laita webcam. Ei just nyt ei pysty. En oo oikeesella tässä niinku... hyvässä vedossa. No. Missä on kusiduo? Läski nukkuu. Vittu sinne on matka. Mä kiistas tietää, että voikohan näistä löytää jotain. Voiko näistä taloista tai taloista tai ladoista löytää mitään? Hyppää homoo! Pysy siinä, hepo. Näköjään. Siis just kaikki, siis niinku tää on vitun siistiä. Tää pitäis niinku löytyä aina kaikkea tosta ihan randomia paskaa, mitä pääsee vaan tonkiin. You know? Ei voinu, ei vittu voinu sattu. Oho, tämähän on vaikka mitä. Siinä on maissia.
Voiko sen antaa Hemloselle? Siis just tällaista niinku vitu viinaa. Kyllä mä mielestäni sulla laitoi. Kyllä mä katsoin, että sulle meni. Siis just sitä mä pistin sinne, että joo, että refundasin sen Steam-version ja ostin tuolta vitun Instant Gamingista ja kokeilen lähteeksi toimii, no sit se lähti toimii. Tai sitten vaan viestit ei ole mennyt perille, sekin voi olla. Tää! Pystis mä nylkään sua? Vitun opossumi. No mitä tässä potkastaa? Mitä tässä vittu lyödään? Ei mitään kerro. Skin. Siis onks tämä nyt kuollut? Mä tajun. Odota hetki hevoiseni, kohta menemme. Tuolla on villi hemlosia, mut kyllä mä sanon, että... Okei. Okay. No sit tää valasuefekti. Oi vittu tää unaja. Mut niin, olin sanomassa, että tää on siistiä. Täältä niinku löytyy niinku tavallaan luuttia. Sä voit vaan löytää randomi paskaa randomi mestoista. Käydä tuolla talossa. Okei, okay, eli pöllitty hevonen ei reagoi vislaukseen. No niin, saatana persereet. Antakaa tavarat tänne. Tämä on mun teitä kaikkia suuhun. Sit tossakin on joku itemi. Sitä ei pysty ottaa. Okei. Okay. Siinä on hanhe. Hetkona. Okei, siellä on siis tavaraa, mutta mä en pystynyt vaan siis ottaa sitä. Mä aina muistan, että pitää näpäyttää F-ää. Vähän niinku GTA:ssa. Paina F-ää varttaaksesi se auto. Moira! Et mä kepi minnekään vittu homo. Snapping, kato taas. Joo. Niin vitun kotsilla. Kuppi on kyllä cool. Ugh.
No niin, hevo. Oho, väärä nappi. No ei se justiin haittaa. Pystytkö leiriä tekee? Mä en tiedä. Mulla ei mitään vitun kärvi. Tuski. Häh? Mitä on sulla mitään kivaa niinku... Joo. Mitähän tää niinku toimii? Kuinka kalastan? Ei kalastaa. Haluan kalastaa. Rellele. Käytä. Joo. Miksi en kalastaa voi? Halo. No luulisin, että saatan koskesta kalaa tulis. Mene hirnu. Mitä vittu tää mun äijä flippas? Rauhoitu. Mun äijä meni ihan vitun solmuun. Maara. Juhis, mitäs tässä? Pitkästä aikaa niin... No niin, nyt ravataan se ihan pitumasta haipakkaa sinne. No mitä sä nyt hermoot, vittu? Oho. Voinko mä antaa sosta maissia, minkä mä löysin? En. Mä voin taas antaa... Voi vittu. Ei! No ihan sama. No niin, homoheppa. Kidutat sitä kaakkia, millä tapaa? Mm.
Hä? Mun hevonen on liian väsynyt sen staminan lopussa. Missä sen stamina näkyy? Toi on se stamina. Eihän se haittaa. Vituttaa! No se saa nyt levättyä. Sprinttaat vitusta, niin. Pysähdy nyt vitu hevo. Mä oisin äsken päässyt Sörtsästä. Pysähdy! Mä voin vitu homo. Mä voin kyllä perinnäkin. Mhm. Jaha. Moira. Pitääköhän moni tänne ostaa? Myy. Toi hölmö, miksei se näytä sitä määrää, mitä mulla on. Halko. Vanha kello, 4/25, eli mulla on niitä 4. Vanha vyö, onks mulla vittu 16 vyötä. Ruomisit sä jotain hautoja siinä alussa, mitä sä... Joo. Mitä mulla on? Rupiinisormus 2. Merirosvon kolikko. Pelkä sormukset. Myy. 2. Mut kukas muu homma sit ostaa noin muut aarteet? Riikinkukon sulka, vanha vyö, vanha kello. Okei. Okay. Jonas Games kitti followista. Vanha vyö. Mihin vittu mä noin myyn? Vanha ke... Siis... Miksi se näytä sitä niinku... Miksi se näytä sitä määrään niinku, että mitä sulla on? Mut mihin vittu mä myyn sitä merirosvo... Koliko? Onhan mun kanssa syödä. Mä en tiedä, onko tässä ruoka kautta juomapolitiikkaa. Katsotaan kohta. Ei vittu. Niin se onko sä kekkis katsonut kuinka paljon tätä RDR-RP-tä? Eka kerta. No mistä sä sitten tiedät, täällä on syömis- ja juomispolitiikka täällä RP-maailmassa verrattuna niin kun single player halo. Muis oleva. Eihän GTA-sakaan ole.
Et yleensä kaikki tuotteet lainausmerkeen turhat systeemit on laitettu pois. Hätäraketti. Ämpäri. Ukki. Leipä. Noniin. Katsotaan, muuttuuko statistiikat tässä. Käytä. Siis... Häh? Eikä siis tässä ei voi syödä. Niin. Mitäs muuta tää? Jos mä ostan kupin kahvia. Kapakissa voi kai syödä. Mut sillä, että jos tässä olisi jonkin sortin vaikutus siihen, että pitääkö hahmon syödä tai juoda, niin luulis sen olevan myös mahdollista niin kuin drink. Kummastakaan näppäimestä tää ei tee mitään. Noni, joo, ei sillä ole vittu mitään merkitystä. Kahvi pois. Missäs mun villihemulonen on? Mihin mä sen dumppasin ees? Mihin vittuun mä sen jätin? Vai lähtikö satana kusipää pois? Moro Akki. Howdy. Ei ollut pelikarroukea. No ei ollut. Kesukko täällä. Moro! Moro! Mitä hommat? Moro! Juoppo. Tupakointi. Okei, mut sä et voi niinku, sä et voi samalla sitten liikkua. Ihan vitun kriipimestä, hyi helvetti. Paljon mulla on $14 mashia. Mä oon ihan vitun nälkäisesti rahoissa. Hunting knife, tommosen mä varmaan tarvisin. Pitäisikö mun ostaa puukko? Kyllä mun pitää. Noni. Vittu, se oli lokki. Häh? Vai onko hunting knife? Moira! Mä otan tuon äijä lähteen mennä, niin mä vien sieltä nushin sieltä hevosen. Eikä mä tarvitsin ainakin jousipyssy. Noni, meppäs nyt sinne kauppaan, niin mä vien sulta villihemlosa. Oi, sori! Oi! Älä! Älä heppa! Älkää! Se oli vahinko! No aijaa. Paljonkin pelaajia paikalla. Tää on 32-lottinen servu, niin mä sanon, että täällä on varmaan se parikymmentä. Miksei tällä aseella voi huitoa? Pystyis tässä niinku teilaan noita siviileitä, ottaa niitä mitä luuttia. Vittu, kai uskalla kokeilla, saatana. Sit kiva, jos me menetään kaikki mun veitsit ja kalastusvehkeet, vittu. Niin ei hyvä heilu. Pääseks tonne? Anyway.
Kun mähän löysin sen... Hetkona. Whisky potle. En mä sitä kyllä aju. Siellä on liassu. Mulla oletko sinne huutelette siihen? Okei, hämmästä on ihan vitu useless. Moro! Mulla menee ihan hyvin. Joo, ne kiitti. Mene! Ratsasta! Moro! Joo, mä oon. Juu. Juokse saatanan kaakki. Noin. Nyt meillä ei ole enää hätää. Tää Valentine on nyt se place to be, eiks niin? Joo, nyt vaan pitää koittaa keksiä niinku... Koittaa tapa keksiä vähän tieltä sitä mashnia. Saadaan niin sanotusti tää alkukiari kuntoon. Ja plus saatikas. Toikin kuulosti jonkun ihmisen nenältä, kelaas niinku nenä ihan pitun tukossa. No niin, heppä rauhoitu. No niin. Olavi, moro. Katsotaan, voidaanko nyt... Mene mihinkään. Mä satana syön sut. No niin. Käytä. Ei. Miksi mä voin kalastaa? Mitä helvettiä? E, F, D, osta toinen onki. No mitä se nyt hyödyttää? Vai johtuuks tän... Mä ostin kyläkaupasta mielestäni. Toi on feikki. What? Vai onkohan tässä sitten se, että pitää olla niitä syöttejä? Kyläkauppa. Siis... Tuolta mä sen ostin. Mä ostin sen nimenomaan tuolta. Sieltä mä sen ostin. Moira. Paljon maksit, hä? Paljon maksoit. Mistä? Ongesta vaan. En minä. Hyi vittu, se oli kalkkuna. Juokse hirnu. Tenohe Arttu on nyt vissiin pelannut enemmän tätä näin, niin eihän tässä ole mitään syömis- kautta juomispolitiikkaa hahmolle. Onko oma hevonen? No ei helvetissä. Ei, no niin, hää, jokes on you. Entäs tota hevosen kannalta, pystyykö hevosta ruokkiin? Mut vapaaehtoista. No mä koitin nostaa leivän, mutta ei tää muukko tota suostunut syömään sitä. Oho, sieltä tulee joku homo vankkureilla. Mennäs vähän tosi mumpaa. Parkkeeraan tähän. Ei hevos tarvitse syödä.
Souks, on juu vittu. Sanoiko joku jotain? Jos mä painan... Maira! Maira! Mitä lännen nopein? Näin pitäis... mitään kummempia. Oi perkele, äijällä on söpö haasi. Kiitos. Mikä sen nimi on? Se on Jölli. Jölli, ah okei. Okay. Mä ajattelin, että sen nimi on ollut Gertrude. Ei, se on Jölli. Okei. Okay. Kuka helvettiläinen? Mitäs miehiä sä oot? Teemu. Tuota... Noin. Tuolta noin Dennisistä päin. Aa, joo, okei. Okay. Semmosta. Mitä sä oot touhuumassa? No, menossa tonne Valentina. Noni, just. No, sama homma. Vois lähteä böljyyn. Päästään sinne perille joskus. No. Ai. Mene! Ei mitään vittuu, heppa, mene! Hiljahevoinen. Vittu, mä arvasin, että tässä on mitään syömis- ja juomisjuttuja. Mut jo esimerkiksi tota vitun leipääkään, niin ei pysty syömään. Se on ihan vitun päällikkö aase. Väsyykö kaakki? Hiukan väsyy. No, silloin on teet nököjalat. No, oot sä kauan ollut täällä kuvioissa? Ihan oikeastaan alusta alkaen. Okei. Vaikka ei ollutkaan ketään muita, niin olin mä yleensä täällä. Okei. No ei katsi. Viivat. Mitä? Viivat. Viivat. Puhutaanko me nyt kokaiiniviivoista vai mistä? Paikka molemmat. Okei, no koska lähtee? Tosta, sit kolkaa tuo... Ekasta lankusta. Joo, ekasta lankusta. Ota vikalankku, siitä lähtee. Okei, vikalankku. Elikkä... Nyt! Mene! Viiva! Mene! Hyvin tää ainakin juoksee, kun tää ei oo oma heppa. Olihan tää aika keekeä. Parker? Mare? Ui! Hyvin toi nökö jaksaa juosta. Kyllä tää aika kova juoksee, kauhean rääkynää vaan pitää koko ajan. Joo, mä kuulen, joo. Hiukan sille järjestävä, että... Paljon tommonen maksaa, onko tää on se 50? Joo, tää on se 50, joo. On tääkin jo hyvin palvelu, että... No kyllä vaikka varma. Vaikka tämmönen. Tää oli puolet halvempi, mä sain tän 2-5. Okei. Okay. No se on halpa pikkuelukka. Tää on aika halpa, joo. Jaha, sieltä tulee joku. Osta hevonen, mulla on $4 rahaa vittu. Mä oon just tullut servulle, miten vittula mä ostan hevosen ja aseen ja vittu ydinkärjä. Mitä vittua tää nyt meinaa? Sypakki, kiitoksia followista. Ei vittu followista, supista, anteeksi, mä oon perseestä. Mieti kuukausena. Atsu, kiitoksia followista. Sypakille kiitti supista, näinhän se menee. Mä oon täs ihmetelly vähän aikaa, kun tossa mitä Valentinassa on nyt hetken hengaillu, niin siellä on aika lyhytkasvusta jengiä. Joo, siellä on aika lyhkäsiä. Mäkin oon hiukan miettinyt sitä, että onko mulle syötetty jotain hormonia enemmän vai
mitä, että mä oon joitakin pidempi, mut sit siellä on sellaisia jättiläisiä, mitkä on myös niinku mua pidempiä, mut siellä on niinku ihan sellaisia, mua niinku puolekin pienempiä. Joo, sillä on niinku, ei ketään loukatakseni, niin siellä on kans sellaisia vaahtoshammuttimen kokoisia ukkoja. Niin, sitä mäkin oon hiukan ihmetellyt, mutta en mä tiedä, kai ne on sitten vaan nuorempia, kello on hiukan matalampi ääni. Juonut viskiä jo pienestä pitää. Niin. Eli joo, siis se on vaan hauskaa, että kun on pieniä parrakkaita ukkoja ja noin sellaisia... Näyttää aika hassulta, kun ne juoksee sillä. Joo. Kovaa. Sitä on vaikea välillä katsoa vakavalla naamalla. Juu. Teletapit juoksee pitkin kylää. Mitkä? Mikä siinä vaikka? Mä en tiedä. Teletapit ei tohon aikaan ollut vittu. Mitähän vittua tässä? Mitä vittua tää nyt meinaa? Rata, kiitoksia. No katsotaan. Halo! Halo, halo, halo. Ja sitten pois ratsaita. No niinpä tietysti. Kädet ylös. No, mikä hätään? Onko sulla rahaa tässä yksi? No, on mulla hiukan rahaa. No, en minä tiedä. Joo, ei muuta kuin... Just tulin kaupalta. Rahat tänne vaan. Ja niin. Laitapa rahaa tänne taskuun, suijatapa tuohon. Kaikki mitä leittiin, kaikki mitä leittiin. Joo, hetki pieni. Neljä. Noni. Onks nyt tämä? Vie sinne vaan. VVV. Oota, en mä nyt pysty kattoo. VV. Kolme. Joo. Mä laitan sulle mun rahat. Noi. Oho, niin on niin. Kiitos. Kelle annot? Ei ainakaan mulle antanut. Tää ei, mulle antoi kyllä mulle. Hän on saatana suhis sillä. Onko varma, että sulla oli vain $3? Kyllä ei mulla enemmän. Mä tulin just kaupalta. Ei mulla on siinä kaikki mitä on. Mä oon ollut... Täällä kylillä niin kuin valehtelematta 2 tuntia. Tää on ensimmäiset 2 tuntia näillä moi. No niin. Tässä myö tehdään seuraavaksi näille. Mitäkö? Päästetään menemään. No, mä en ainakaan kyllä halua tuohon alle jäädä. En mä ainakaan mitään murhaa ota kontoa. No niin, hyvä. Jatkakkeen vaan matkaa ja ootte sitten hissu serifille. Jos serifille sä mitään yhtään mitään, niin kuule tulla ja... Meidän sulta munuaiset, jos kuuluu mitään. No niin. Menee ne parasalle ja jatka matkaa. Antakaa mennä. Juu. Ettekä puhu kellekään sit yhtään. Ei. Antakaa mennä. Ai vittu! Mitä helvettiä? Hepo! Vitottaa! Heppa perkele! Takasi! Vitu homo et karkaa. Pysähdy! NPC taisi suuttua, jep. Hei! Noni. Rauha. No, se oli vaan $4. Vittu en! Elikkä siis... Oho. Din. Subtember, 1/100, ei paha. Kohta me olemme kyllä maalissa.
Moro Mosinisti. Moro Atsu, mä mitäs tässä ihan jees ollu. Mä oon tätä pelannut legit sen 2 tuntia. Tää stream on ollut tunnin käynnissä ja offstreamissa testaillu ja kokeillu ja säätänyt asetuksia. Mulla meni vittu vekslata ihan vitun kauan, että mitä mä saan pelikuvailas näkyviin tähän streamlapsiin. Go, Kepi, go. Kiitos, Kepi. Sen mä tiedän, että E-duo teki. Haluatko ottaa alas jäävät näppäimet käyttöön? Miksi toi tulee tässä pelissä koko ajan? Maara! Mä oon täällä PC, että sä tiiä vittu. Mä piti näyttää tää, minkä näkään tää mun äijä on ilman tätä vittu hattua. Eduosta. Niin huomasin, että se hahmo, niin se oli täällä semmonen vitu intiaani. Katteli harmaa korvan striimiä. Mikä sen nimi tässä on, kuvitun iso kukko? Mut joo, noi vitun. Vaatteet pitäis kattoo, takki pitäis vaihtaa, aluspaita pitäis vaihtaa, parturis pitäis käydä. Miksi tässä voi lyödä niinku nyrkkitapella? Tai sitten niinku miksi mä voin huitoa veitsellä esimerkiksi? Miksi? Et mä näkisin jonkun elukan, mä voisin käydä heti puukottamassa sen. Osta aseita. Kuule, kekkis. Vitun retardi, mulla ei oo rahaa siihen. No sama kuin mä sanoin, että pitää ostaa Lamborghini. Joo, se pyssy ois kova. Tuo Mauseri on ihan vitun cool. Revolveri $25, ois noin vittu noin halpoin. Ei toi riflekään järin kallis. Tää on kans ihan vitun pähä, et homma haluaisi. Tai tää, oi. 800. Tää on kans ihan vitun biisti. Tortsi. Burn it all! Juu, ei tarvi rahaa grindiä, et saa ne. Must. Mastkaamat. Ai. Joo. Eiks täällä voi syödä tai ryypätä? Miks kaikki on ihan vitun lyhkäsiä täällä? Ja miks tää mun ukko on täällä tässä legit niinku battlestanssissa? Miksi mä voin olla niinku normaali? Hot Wheels lukee täällä. Vai onks se auto Hot Wheels? Hello there, sir. Moro homo. No mihin hän nyt meet? Mä pitäis mun seurata sua sinne. No hirveä kriippaaminen. Täältä saa tussu. Niin. Niin pitäs. Paidat.